Olemme kaikki lukeneet, että vaalikentillä on ollut levotonta viime aikoina ja vähän tuntuu, että jopa tällainen viha on osalla ihmisistä tällaisena polttoaineena, kun he kulkevat näissä vaalitilaisuuksissa. Koetteko, että tämä poliittinen työ on muuttunut Suomessa turvattomaksi ja miten tällainen kehitys nyt estetään? Suldaan sinua omakohtaista kokemusta ihan viime ajoilta. Suomessa on aina ollut parasta, että mä oon ollut vaikka tuolla Mikon kadun Intersportissa Sauli Niinistön kanssa samassa kasajonossa, niin ettei kukaan kiinnittynyt hänen huomiota. Suomessa on aina ollut parasta, että tavalliset kansalaiset ja päätiet ovat vaikka samassa metrovaunussa. Et nyt on tilanne sellainen, että ainakin mä oon joudun miettimään, kun mä lähden aamulla kotoa, että onko mulla kavereita, tukijoita keskustassa, kun mä menen tekemään vaalityötä. Viimeksi eilen, itse asiassa eilen olin tukiryhmäni kanssa Narikan torilla ja siinä tultiin varoittamaan, että suljetaan pysyvässä vähän sisällä. Tässä on ihminen, joka kyselee ja sanoo, että sulle käy huonosti. Että tavallaan niin kuin, tuolla niin asiat riittelee, mutta Suomessa on aina ollut parasta, että ihminen saa tehdä rauhassa vaalityötä. Ja mä toivon, että myös niin kuin yli puolueen rajojen tuomitaan silloin, kun kohdistuu demokratian sankareihin ilkivaltaa tai väkivaltaa, koska se ei ole uhkaus yksittäistä ihmistä kohtaan, vaan se uhkaus ihan meitä kaikkia kohtaan ja sitä parasta, mitä me suojellaan, eli demokratiaa. Ja kyllä mä niin kuin näen, että tämä kiristynyt ilmapiiri on seurausta siitä, että poliittiset puolueet eivät ole niin kuin riittävän topakasti niin kuin sisällään puuttuneet tähän vihapuheeseen. Ja myös mun siis tukijoihin on käyty käsiksi, että erään eduskuntavaaliehdokkaan tukijat kävivät minun tukijoihini käsiksi vaalitapahtumassa. Ja se tilanne päättyi sitten siihen, että mä menin keskustelemaan tämän ehdokkaan kanssa ja vetosin siihen, että hän puhui omille kannattajilleen, että kaikki saisi tehdä vaalityötä rauhassa ja sitten äänestäjät arvioi, että ketä haluat äänestää. Mutta että aggressio ja semmoinen niinku uhkailu ja pelottelu ja käsiksi käyminen ei kuulu tuonne vaalitoreille.